No niin. Mä onnistuin just äsken pongaamaan sen kirjan, mitä mä silloin aikaisemmin etsin, tämän Rientola Kaksirvisten soitteita. Itse asiassa tälle justiin tälle muuttuva-ääniselle. Ja tota noin, niin mä kokeilin pikkasen, mutta eipä se todellakaan hyvin toimi. Yllättävästä syystä, kun niistä tullut soiteltua pitkään aikaa, kun ei ollut kirjaa, mistä olisi edes yrittänyt soittaa, kun se on ollut ties missä. Tai mä luulin, että se on hukassa, mutta sitten se oli kumminkin siellä, mistä mä sitä ei ole 10 kertaa varmaan olin etsinyt, niin se oli kuitenkin olemassa. Tässä on vaan nyt se ongelma, että jos mä soitan tästä tai yritän soittaa tästä, niin tää tulee ihan hirveällä volumella, koska tää ei paljon soitella hiljaa millään koostella, niin tää se tulee ihan kauhean kakofonia todennäköisesti. Missä katsin, mä tätä osaan edes enää. Sitäkään vähän, mitä joskus osas. Kun ei tullut tähän niin kuin, tullut mitään koulutusta käytyä tähän hommaan ollenkaan. Katsotaan siis, meneekö se oikeasta kohtaan. Että anteeksi nyt vaan etukäteen jo. Asiahan on niin, että eihän mitään opi, jos ei sitä harjoittele, tietenkään. Tässä on kyllä hirveästi näitä, mutta mä en ole näitä pahemmin mitään kokeillut edes. Ja ikään kuin sitten niin kuin vähille. Tuokin olisi tämmöinen niin kuin kuuluisa, mutta en mä sitä kyllä muista, miten se menee. Koitetaan vähän tunnistaa, kun kukaan mikä se on. Tuosta ainakaan tuosta alusta. Mä en muista, mistä alkaa. Thank you.
Tästä ei varmaan kukaan tullut, että nyt se video on morjesta monta. Mutta se nyt vähän sitten saattaa olla mitä vaan. Ja toi toinen oli Hämmarsi hauholta, mutta tää on just tämmöstä, että tossa on nuotteja, mitkä menee varret ylöspäin, on nuotteja, mitkä menee varret alaspäin, ja sit siellä on tommosia nuotteja, missä on tommonen pilkku tuolla vielä päällä. Ja niillä on tosiaan merkitystä, että jos siellä sitten voi olla semmosia nuotteja, että siinä on ne varret molemmin päin, että sen voi valita itse kummasta sen sitten niinku. Se tarkoittaa nyt lähinnä sitä, että jos siellä nuotin alla on viiva, se tarkoittaa sitä, että se soitetaan sisäriviltä. Ja jos se on niin kuin varsi ylöspäin, niin se on silleen päin, että valjetta työnnetään. Jos se on silleen päin, että varsi on alaspäin, niin paljetta vedetään. Siinä voi tulla vähän yllätyksiä. Sitten pitäisi pystyä hallitsemaan se, kuinka määrä ilmaa palkeessa on milläkin hetkellä. Siihen on olemassa nappula, mistä sinne saa sitä, mutta mä en osaa käyttää, kuten sen hyvin huomaa tuosta. Että se ei oikein niin kuin toimi. Täytyisi vähän olla saanut opastusta ehkä, mutta kyllä siitä nyt ääntä lähtee, ainakin ääntä lähtee reippaastikin. Sen kyllä huomaa. Että tämmönen peli. Mutta en tiedä. Tämä on paljon mukavampi siinä mielessä, että tämä on niin kevyt soitella. Kun tämä ei paina paljon mitään, kun se toinen painaa sen 12-15. Riippuen vähän mikä se on, niin siis tuo. Weltmeisteri painaa sen 12-15, mä en ole punninnut, mutta jommankummin se on. Kun se nuorisomallinenkin painaa 9 kiloa. Mutta tämä ei varmaan paina kuin korkeintaan 3 kiloa tai jotakin semmoista, niin tämä on paljon kivempi kuljettaakin. Ja tällaista. Tulee hyvä haba.